Tervetuloa Sentrian koulutuspalveluiden syksyn uutiskatsaukseen. Sentrian koulutuspalvelut on Sentria ammattikorkeakoulun tutkimus-, kehitys- ja innovaatioyksikön palvelutoimintaa. Tämä tarkoittaa sitä, että tarjoamme koulutusta ajankohtaisiin ja työelämässä tarvittaviin aiheisiin kaikilta Sentria ammattikorkeakoulun koulutusaloilta, kuten esimerkiksi tekniikka, liiketalous ja sosiaali- ja terveysala. Toteutamme täydennyskoulutuksia, asiakkaille räätälöityjä tilauskoulutuksia sekä työvoimakoulutuksia. Meidän koulutuskalenterista voi käydä tutustumassa tämänhetkiseen koulutustarjontaan. Sieltä löytyy muun muassa täydennyskoulutuksia, joita on tarjolla laajasti eri aihealueilta sekä lähi- että verkkokoulutuksina. Jos on kiinnostunut kielistä ja viestinnästä, meiltä löytyy työelämän englanti- ja ruotsikoulutukset. Laatuasioista kiinnostuneille on erilaisia lean-koulutuksia ihan perusteista lähtien. Ohjelmistokoulutuksista on tarjolla esimerkiksi Excel ja Office 365-koulutuksia. Sekä tekniikan puolelta on muun muassa SolidWorks ja Autodesk Fusion-koulutuksia. Täydennyskoulutusten lisäksi järjestämme myös asiakaskohtaisia tilauskoulutuksia, jotka räätälöidään tilaajan toiveiden ja tarpeiden mukaisiksi. Työvoimakoulutuksia järjestämme yhteistyössä TE-toimiston kanssa. Näissä koulutuksissa kehitetään ja laajennetaan työnhakijan osaamista ammattikorkeakoulutasoisissa opinnoissa. Tänä syksynä meillä on tarjonnassa 4 työvoimakoulutusta. IoT-täydennyskoulutus toteutetaan verkkokoulutuksena ja siinä kouluttaudutaan IoT eli Internet of Things -alan asiantuntijaksi. Pietarsaaressa on tarjonnassa ruotsinkielinen täydennyskoulutus korkeakoulutetuille. Ylivieskassa meillä on alkamassa 2 uutta koulutusta, eli luovilta aloilta 3D-suunnittelun ja pelillisyyden osaajaksi sekä työelämän projektit -koulutus. Lisäksi järjestämme yrityksille räätälöityjä rekry- ja täsmäkoulutuksia. Näiden 2 ero on se, että rekrykoulutuksissa koulutetaan yrityksen tarpeisiin uusia työntekijöitä ja täsmäkoulutuksissa koulutetaan yrityksen nykyistä henkilökuntaa. Rekry-, muutos- ja täsmäkoulutukset tehdään yhteistyössä ELY-keskuksen kanssa. On hyvä muistaa, että suomenkielisten koulutuksien lisäksi meiltä saa koulutuksia myös englanniksi ja ruotsiksi. Tähän loppuun vielä maininta, että meillähän on mahdollista osallistua myös koulutuskokeiluun, jossa osallistuja pääsee tutustumaan noin viikon ajan korkeakouluopintoihin. Koko koulutustarjonnastamme löytyy tarkempaa tietoa meidän koulutuskalenterista www.sentria.fi/koulutuskalenteri, eli käyhän rohkeasti tutustumassa. Lisätietoja koulutuksista antaa koulutuspäällikkömme Paula Oja tai Kirsi Vuotila. Tähän päättyy Sentrian koulutuspalveluiden syksyn uutiskatsaus. Mukavaa syksyn jatkoa ja tervetuloa kouluttautumaan!